taas. Se on aamupäivä kaupungilla meininki. Nyt on pirun viileä. Täällä ei ole monta astetta lämmitä ja tulee laittaa talvitakin päälle. Tänään mä nyt jatkan siitä, mihin mä viimeksi jäin. Eli valokuvauksesta puhumiseen. Musta tuntuu, että kun mä oon sen lapun kotiin, että tää jäi ihan niinku hipasuks tää homma. Mutta jos sitä tänään sais taas nyt enemmän irti aiheesta. Toki nyt mä en oo kirjoittanut yhtään mitään. Mä en oo edes unohtanut mitään lappua, kun mulla ei oo mitään. Katsotaan miten se kavaa puhetta ja katkonaisia ajatuksia tällä kertaa tulee. Tervetuloa mukaan Mortin maailmaan. Mun tavoite on nyt tän lomautuksen ajan niin kuvata joka päivä jotain. Sillä mä nyttenkin on täällä on varmaan +2 astetta ja talvitakki päällä, niin valokuvaus on ihan paras harrastus. Se saa mut niinku lähtemään aamulla kotoa, vaikka onkin tälleen kylmä ja tuulee. Ei väliä sillä kelillä. Tuun kuitenkin kokeile. Valokuvaus ylipäätänsäkin, niin se saa mut kiinnostua asioista. En mä kovin kiinnostunut autoista, mutta jos jollain on jännä auto, niin voin mä sitä tulla valokuvaamaan. Tai tapahtumia, mitkä mua ei välttis muuten kiinnostais, mutta jos mä voin mennä valokuvaamaan sinne, niin sit se alkaa kiinnostaa yhtäkkiä eri tavalla. Ja se, että mä kuvaan joka päivä, niin saa mut lähteä pihalle. Tänne mä vaan tulin etsimään kuvattavaa. Mut ikinä ei oo huono keli valokuvata. Kun puhutaan yleensä, että paras aika valokuvata on niinku aika ennen auringonlaskua, golden hour. Mut jos käy vaan silloin valokuvaamassa, niin kuvaa aika vähän. Ei kannata ottaa hirveän tosissaan tätä kuvailuhommaa, kun ideana tässä on hauskaa. Moni ottaa mun mielestä taideasiat, omat taiteilut tai itsensä taiteilijana liian tosissaan. Sitten hommasta tulee vakavaa. Taide on parasta silloin, kun on vapaus ja pystyt rennosti tekemään sitä, mitä sä haluat. Sun ei tarvitse miettiä rahaa tai sitä, että saat sä tykkäyksiä. Se on vaan sitä, mitä sä duunaat. Silloin mun mielestä taide on parhaimmillaan. Eikä aina tarvi olla mitään suunnitelmaa, että mitä kuvaa. Mulla ei tänään oo mitään suunnitelmaa, mitä mä valokuvaisin. Ja nyt mä oon eksynyt tänne parkkihalle. Tärkeintä on se, että lähtee vaan himasta pihalle ja lähtee kokeilemaan. Se on hyvä olla suunnitelmiakin, mutta harvoin. Nyt mä olisin kyllä voinut paremmin varautua ja ottaa vaikka salaman mukaan. Ihan varmuuden vuoksi. Mutta eipä oo. Jatkossa pitää semmonenkin vaihtoehto. Nyt kävi sillä tavalla, että tuo kylmäkeli on ohjannut mut tänne vähän sisätiloihin. Niin oon löytänyt täältä uusia mestoja, mitä en oo aikaisemmin tajunnut edes valokuvata. Näin se tapahtuu. Kaikkien kuvia ei tarvii myöskään olla hyviä. Et turha olla liian kriittinen itselleen. Mä luulen, että tavallaan niinku määrä korvaa laadun. Et mä otan tosi paljon huonoja valokuvia. Mut sit mulle riittää ne muutama hyvä. Se auttaa mua jaksamaan näissä jutuissa. Mut määrällisesti varmaan otan enemmän huonoja kuvia kuin hyviä. Se kuuluu asiaan. Mun mielestä on hauskaa, että voi kuvata myös melkein millä vaan. Jotkut kuvaa puhelimella, jotkut filmikameralla, jotkut digikameralla ja kaikki on ok. Kuvaa millä huvittaa. Se, että sä kuvaat vaan paljon, niin kehittää öögaa jälleen kerran. Ja ehkä sitten jossain vaiheessa se huonojen kuvien määrä alkaa pienenemään ja hyvien kuvien määrä alkaa pikkuhiljaa paranemaan. Kehitys kehittyy ja niin koitan minäkin. Harrastuksena valokuvaus on pirun monipuolinen. Jotkut kuvaa kadulla, jotkut kuvaa
studiossa. Jotkut kuvaa ruokaa, jotkut matkailua, maisemia, luontoa, autoja, muita kulkuneuvoja. Kuvaus on todella monipuolista ja siistiä. Mä oon tän kevään tullut nyt innostunut niin paljon tästä valokuvauksesta, että taas. Talvi on mulle semmonen off-season, että silloin vähän ei oikein. Tämmönen +2 riittää, että kiinnostaa. Valokuvaus on kyllä ihan paras harrastus. Se sai mut tänä aamunakin nousemaan sängystä ja lähtee tänne kaupungille. Täällä nyt on lomautettu mies saanut viettää puoli työpäivää kaupungin sykkeessä kävellen. Niin tää on hyvä. Tätä lisää. Mä nyt tulin ottaneet takaisin paluulinjaa tähän pysäkille, niin mä pistän taas tämän päivän kuvat tähän ja seuraavaa videoa laitan mahdollisimman pian. Se on moi!